Hyvä. Punnera, hyvä. Hyvä. Jaksaa. Hyvä. Hyvä Oona. Niko, naiset liukkaat. Hyvä Niko, tsemiä. Hyvä. Hyvä. Kello alle 4 minuutin, hyvä. Hyvä Niko, painaa! Hyvä, onhan nyt hanat. 4 minsaa täynnä. Nyt hanat ihan täydet. Hyvä. Hyvä. 4,5. Anna mennä. Ja ihan hanat. 4,20. Hyvä. Yes. 4,23. Hyvä Oona. Loistavaa. 4,23. Hyvä Niko, painaa. Hyvä. Nyt hanat, mitään ei jätetä varastoon. Hyvä. Menee. Hyvä. Paina. Sportti. Hyvä. Hyvä Niko. Tohon noin. Helvetin hyvä. Vähän kuollut. Vitsi, se meni tiiviin. Yes! Ei mennyt olla 5. No lähellä oli. Loistavaa.